Me astettiin talo. Juhuu! Tässä. Se oli 100 vuotta vanha. Hirsitalo. Se on ihana. Nyt on keskiviikko. Meidän talo siis paloi. Se oli silloin lauantaina aamuyöstä. Ja no me käytiin täällä jo yhden kerran heti sunnuntaina iltapäivällä vähän fiilistelemässä ja no itkemässä. Ja se tuntui tosi pahalta silloin ajaa tänne. No tänään tuntui itse asiassa vielä pahemmalta, koska tänään ahdisti vielä lisäksi se, että täällä oli vakuutusyhtiön ihmiset käymässä, mut nyt ei jotenkin tällä hetkellä on semmonen aika tyhjä olo, koska on käynyt niin paljon asioita läpi nyt viimeisten päivien aikana ja me ollaan juteltu kaikkien niin kun tahojen kanssa, poliisien ja palokunnan ja vakuutusihmisten kanssa ja niin kun sit pikkuhiljaa nyt lähtee sitten selviämään se, että mitä niin kuin tapahtuu seuraavaksi ja millä lailla vakuutus sitten korvaa ja mitä me halutaan tehdä. Me ei olla ihan varmoja tietenkään vielä itsekään, mutta mitä? Niin, Markku vaan ihmettelee, että kuka puhuu, mutta minä puhun. Mutta niin, nyt me
jäätiin vielä tänne, että me nyt vähän ollaan katsottu, että mitä täällä on vastassa. Tai no me nyt tiedetään, mitä täällä on vastassa, niin mä ajattelin vielä näyttää muillekin, että mitä täällä nyt on. Ja että me pidetään ne talkoot viikonloppuna ja silloin olisi tarkoitus, me haluttaisiin sortata tuolta niin kuin kaikki hirret erikseen ja lattialankut ja kaikki tavara, mitä löytyy ja kaikki semmoinen rakennusmateriaali, minkä me voitaisiin ehkä käyttää sitten uudestaan. Ja sitten me halutaan rakentaa semmoinen hiiltyneistä hirsistä semmoinen pieni muistomerkki tuohon meidän tontille tien varteen. Se on meille tosi tärkeää tehdä semmoinen. Joo, mut no, mennään katsomaan vähän, että miltä tuolla näyttää. Niin. Hienosti oot siinä. Oi kun ihana aarre. Hyi. Miten se on mennyt noin ällättäväksi? Keskelle ja voitaisiin me vierittää noin tynnyrit pois, niin ne ei ole tässä tiellä, kun ne nyt on aika helppo viedä tänne kauemmin. Niin. Mutta en mä halua tuhota noita puskia, niin kuin, et ei sinne asti tietysti, mutta haluatko sä sanoa jotain? Mitä jotain? Että mitä tässä voi sanoa? Mitä me tehdään? No niin, viikonloppuna. Että onko mitään järkeä tulla sorttaamaan näitä? No on, koska ei ole mitään järkeä. Vähän yhtä paljon järkeä kuin että koko talo palaa talaksi, mutta on se nyt, on siellä nyt semmoista niin kuin ihan palamatontakin puutavaraa, jota ehkä voi niin kuin hyödyntää siinä. Joo, ja me ajateltiin uuden talon pystytyksessä tai sitten jonkun piharakennukseen tai jotain, ja sitten noita niistä niinku toiselta puolen hiiltyneistä hirsistä voisi olla magea tehdä se pihasauna. Jos niistä, tai niinku, jos niistä riittäisi. Niin. Ja et jos saisi rakennettua. Niistä lankuista, hiiltyneistä lankuista voisi tulla ihan tosi magea pöytä. Markku meinas, kun tekee semmoiselle epoksilla siihen. Niin, että niinku tekee niistä niinku semmoisen pöytälevyn sille, että se hiiltynyt puoli on ylöspäin ja sitten siihen niinku valaa kirkkaan epoksin päälle. Se voisi olla aika magia semmoinen. Sitten kun meillä on uusi vanha talo, niin, pöytä. Niin meidän saliin tulee sitten semmoinen iso hiiltynyt pöytä. Mä kierrän vielä tän. Mä tuun sit auttaa. Että me tonne pystytettäisiin semmonen pieni hiiltynyt muistomerkki sitten tehtäisiin noista hiiltyneistä hirsistä, mut me nyt laitettiin tälleen alkuun tähän tämmönen pieni
ennen pieni muistomerkki. Näkyy hyvin, jos tosta sieltä ajaa ohi. Ja meillä olisi, jos yksikin ihminen tulisi auttamaan meitä viikonloppuna, niin se olisi meille tosi tosi tärkeää. Ja nimenomaan se, että niin kuin tulisi apukäsiä vaan ihan vaan jeesaamaan, että käydään näitä läpi. Ja vähänhän tämä on niin kuin, ehkä me asennoidutaan tähän semmoisena aarteen etsintänä, että etitään täältä kasasta kaikki, niin kuin, kaikki aarteet. Oh. Ja miten me oltiin ajateltu, että kandee varustautua? No meillä on kahdet turvakengät, niin me pistettiin ne jalkaan, mutta sitten jos ei ole turvakenkiä, niin sitten pystyyhän niinku keräilemään tästä reunoilta, että ei pidä, tuolla on paljon nauleja pystyssä ja semmoista, niin sitten, että ilman turvakenkiä ei kannata mennä hyppiä sinne ja sitten kannattaa niin kuin pukea sellaiset vaatteet, että voi likaantua ja silleen, että omalla vastuulla varustaa yhtä sen mukaan, että mitä haluatte tehdä toisaalta, ei tarvi niin kuin saa auttaa just sitä sen verran kuin haluaa. Ja me yritetään saada jotain vähintäänkin juotavaa ja vessat on käytettävissä tuossa naapurissa Panimolla. Niin siellä kartanon puodilla. Ja sitten katsotaan, jos on jotain tarjoiluja vielä, saadaan järjestämään, mutta... Mä just sanoin, että eikö tää ole vähän niinku asennoiduta, että tää on semmonen aarteen etsintä. Joo. Mä menen vielä seisoo tonne kasan päälle kerran. Ja... Niin, luultavasti. Yksi viskitynnyri on vähän ottanut hittiä. Me saatiin ne pelastettu siitä talon seinustalta sit jossain kohtaa. Niin, että tähän tulee lankkuja ja sitten... Lautoja, niin... Niin kuin lautatavaraa. Niin, joo. Mutta jos löytyy jotain oikein hienoja lankkuja ja muita, pannaan ne sitten vaikka erikseen vielä. Jos tähän tulee semmoista kaikkea yleiskraasaa. Lautakraasaa. Tähän tulee hirsiä.